Haluaisitko sä aloittaa verkkokurssien tekemisen? Sä et oikein tiedä, että mikä verkkokurssialusta olisi sulle hyvä. Verkkokurssialustoissa on tosi paljon erilaisia ominaisuuksia. Mä ainakin itse koen yrittäjyyttä aloittaessani tosi vaikeaksi vertailla eri verkkokurssialustoja, koska mä en oikein tiennyt, että mitä ominaisuuksia mä siltä verkkokurssialustalta todellisuudessa tarvitsen. Tämän pohjalta mä oon koonnut sulle 5 vinkkiä, joiden avulla sä pystyt valitsemaan itselle sopivimman verkkokurssialustan, joka tukee niitä sun tavoitteita sun yrittäjyyden tai sivutoimisen yrittäjyyden saralla. Ja ennen kuin hypätään näiden 5 asian pariin, kannattaa pysyä mukana loppuun asti. Mä tuun nimittäin antaa sulle lopussa vielä ekstra vinkin, jonka avulla sä pystyt nostamaan verkkokurssimyyntejäsi, joten kannattaa pysyä mukana loppuun asti. Tähän väliin mä esittäydyn lyhyesti, eli mä oon Helena, Iloa Consultingin perustaja, yrittäjä. Mä autan työkseni asiantuntijoita ja esihenkilöitä sanallistaan omaa osaamistaan myyvästi ja nappaan sen oman unelmatyönsä. Riippumatta siitä, että ootko palkkatyössä tai sitten yrittäjä, niin mä autan sua sanallistaan sun osaamista. Ja mä päätin kasata tämän videon omien kokemusteni pohjalta, kun mä aloitin 2022 tammikuussa yrittäjänä, niin mä halusin heti ottaa mun liiketoimintaan mukaan verkkokurssit. Ja mä oon kokeillut pariakin eri verkkokurssialustaa ja tämän pohjalta mä uskallan sanoa, että mä oon löytänyt itselleni sopivimman verkkokurssialustan. Näiden kokemusten pohjalta, mitä mulla on, mä kerron sulle, mihin asioihin sun kannattaa kiinnittää huomiota, jotta vältyt niiltä virheiltä, joita mä oon itse tehnyt yrittäjyydessäni verkkokurssibisneksessä. Mutta sitten hypätään näihin 5 vinkkiin. Eli ensimmäinen vinkki on se, että mä kannustan, että mieti aidosti se, että mitä tuotteita ja palveluita sä haluat myydä nyt. Eli mikä on se sun suunnitelma? Haluatko sä myydä verkkokursseja? Onko ne yksilövalmennuksia tai ryhmävalmennuksia? Haluatko sä myydä esimerkiksi e-kirjoja tai tehdä jossain vaiheessa mahdollisesti podcastia? Eli mieti, että mitä kaikkea sä haluat siihen sun bisnekseen mahdollisesti tulevaisuudessakin sisällyttää, koska tämä vaikuttaa siihen, että minkälaisen verkkokurssialustan sun kannattaa valita. Osa verkkokurssialustoista mahdollistaa ihan pelkästään sen verkkokurssin tekemisen, ja tämä on sellainen asia, mitä mä itse olen katunut ensimmäistä verkkokurssialustaa valitessani ja siitä myöhemmin pois vaihtaessani. Mä en käytännössä ottanut huomioon sitä, että se verkkokurssialusta ei tukenut pitkällä tähtäimellä niitä mun tavoitteita. Toinen asia, mihin sun kannattaa kiinnittää huomiota ja aika yleisesti ottaen unohdetaan ehkä jopa, kun lähdetään puhumaan verkkokurssialustoista, niin on ne verkkokurssialustan ominaisuudet ja ei pelkästään se, että sä pystyt tekemään verkkokurssin tai pistään e-kirjan sen kurssialustan kautta myyntiin, vaan ne kaikki muut ominaisuudet, jotka tukee sitä sun bisneksen menestystä. Eli tällä tarkoitan nimenomaan sitä, että sun kannattaa kiinnittää huomiota, että siinä verkkokurssialustassa itsessään on mahdollisuus tehdä myyntiä tukevia toimenpiteitä. Ja näitä on esimerkiksi se, että sulla on sähköpostijärjestelmä, sähköpostimarkkinointityökalu, johon sä pystyt kerryttämään itsellesi niin sanottua liidilistaa niistä sun palveluista kiinnostuneista asiakkaista, jonka kautta sä pystyt viestimään heille, lähettämään niin sanotusti tämmöisiä markkinointisähköpostia tai kuukausiviestejä, viikkoviestejä, joiden kautta sä pystyt pitämään sitä sun palveluista kiinnostunutta ihmistä lämpimänä siellä sun niin sanotusti myyntiputkessa ja toisaalta, että sä jossain kohtaa saat konvertoitua sen mahdollisen potentiaalisen asiakkaan asiakkaaksi. Eli tämä on sellainen asia, mihin sun kannattaa kiinnittää huomiota. Ja mä esimerkiksi itse, kun mä aloitin verkkokurssien tekemisen, niin mulla oli erikseen sähköpostimarkkinointityökalu ja sitten mulla oli erikseen verkkokurssialusta. Ja loppujen lopuksi mä tajusin sen, että mä haluan järjestelmän, jossa nämä on yhdessä, jossa ne on samassa, koska tämä helpottaa sitä, että mä en joudu sumplimaan eri ohjelmistojen välillä ja toisaalta sitten taas mä pystyn automatisoimaan huomattavasti enemmän siellä helpommin asioita. Sen lisäksi, että siinä verkkokurssialustassa on hyvä olla myöskin sisäänrakennuttuna se sähköpostimarkkinointi, niin sun kannattaa myöskin kiinnittää huomiota siihen, että sä pystyt rakentamaan näyttävän myyntisivun sille sun verkkokurssille tai digituotteelle. Ja tähän liittyen useimmissa verkkokurssialustoissa
on tällainen niin kuin myyntisivu itsessään mahdollisuus tehdä, mutta se, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, montako myyntisivua sä pystyt tekemään, pystytkö sä esimerkiksi tekemään sun nettisivut tämän verkkokurssialustan päälle tai tällä samalla ohjelmistolla, koska taas jos sä pystyt tekemään kaikki sun sivut tällä, tai koko nettisivun ja myyntisivut ja niin edelleen samalla järjestelmällä, niin miksi sä et tekisi niin? Sä et tarvi montaa eri alustaa silloin, tai sä et tarvi montaa eri ohjelmistoa, ja se taas vähentää ohjelmiston välillä seilaamista ja vähentää myöskin sitä riskiä, että joku tieto jää jonnekin ja se ei siirry oikeaan paikkaan. Eli siitä syystä mä itse koen, että nykyisessä järjestelmässä, jota käytän, niin siellä on hyvänä ominaisuutena se, että mä pystyn tekemään halutessani vaikka kokonaan mun nettisivut. Tällä hetkellä mulla on 2 nettisivut, jossa toinen on Ilo Consultingin sivu, se on tehty erikseen, ja sitten taas Unelmatyönhakija verkkosivu, ja se on tehty ihan täysin tällä verkkokurssialustan nettisivutyökalulla, jossa mä pystyn tekemään sekä nettisivut että sitten laskeutumissivuja ja niin edelleen. Tässä verkkokurssialustan ominaisuuksia miettiessä sun kannattaa muistaa se, että lähtökohtaisesti Suomen markkinassa meillä on kuitenkin loppujen lopuksi aika vähän asiakkaita. Ja tästä syystä sun pitää miettiä tehokkaita keinoja siihen, että miten sä saat ne sun asiakkaat kiinnostumaan sun palveluista. Vaikka puhutaan verkkokursseista passiivisena tulona, niin sun kannattaa tiedostaa se, että sun täytyy tehdä jonkin verran töitä sen eteen, että ne ihmiset löytää sut. Mä en halua, että sulla tulee sellainen kuva, että sä teet sun verkkokurssin ja pistät sen jälkeen tonne nettiin näkyville ja sen jälkeen joku sen ostaa. Se on kotimaan markkinassa aika epätodennäköistä. Elikkä sä tarvitset jotakin, joka tukee sitä sun myyntiä. Sun täytyy tehdä markkinointia. Ja mä oon itse huomannut, että mulle toimii tosi tehokkaasti se, että mulla on esimerkiksi siellä Unelmatyönhakijasivuilla, mulla on freebie, jonka voi ladata. Tämän jälkeen, koska tämä sivu on tehty tämän all-in-one verkkokurssialustan päälle, niin tämän jälkeen siitä henkilöstä siirtyy tieto sähköpostimarkkinoinnin automaatioon, josta tulee tälle henkilölle säännöllisesti sähköpostia, ja joka tukee sitä mun myyntiprosessia ja auttaa sitä henkilöä, joka lataa tämän freebien, ja mahdollisesti jossain kohtaa hän kiinnostuu ostamaan sitten sen mun maksullisen palvelun. Tämä on myös sellainen, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, että on hyvä, että sulla on se kaikki siinä samassa. Toki sä voit lähteä miettimään näitä nettisivuille erikseen, rakentaa sinne erilaisia automaatioita ja muita vastaavia sähköpostimarkkinoinnin työkalujen kautta ja niin edelleen. Mutta aina parempi, jos sä pystyt tekemään kaikki yhdessä samassa paikassa, koska se tosiaan vähentää sitä säädön määrää, ja usko pois, yrittäjänä sitä on ihan tarpeeksi muutenkin, joten mä ainakin itse koen, että tämä on helpottanut mun elämää ihan huomattavasti. Kolmas asia, mihin sun kannattaa kiinnittää huomiota, niin on myöskin helppokäyttöisyys. Ja vaikka tuossa äsken kuvailin sulle tosi paljon erilaisia ominaisuuksia, mitä sun kannattaa kartoittaa siellä verkkokurssialustalta, että sieltä löytyy ne, niin silti mä sanoisin lähtökohtaisesti, että mun verkkokurssialusta, jota käytän itse, niin se on tosi helppokäyttöinen ja se on ollut markkinoilla pitkään. Siellä on miljoonia käyttäjiä ja se takaa myöskin sen, että se järjestelmä ja ohjelmisto on hiottu ihan huippuunsa. Vistituki, asiakaspalvelu on tosi nopeata. Mä saan vastauksen nopeasti, jos mulla tulee joku kysymys. Lähtökohtaisesti mä en ole ihan hirveästi tarvinnut asiakaspalvelun tukea, koska sieltä löytyy myöskin tosi hyvät videoidut ohjeet käytännössä kaikkeen, että mitä kaikkea pitää tehdä. Mutta toisaalta niin tää on myöskin semmoinen asia, että mä suosittelen kiinnittää huomiota siihen, että se järjestelmä oikeasti on helppokäyttöinen, tai se verkkokurssialusta on helppokäyttöinen sekä sulle yrittäjänä ja sitten myöskin sun asiakkaalle. Ja sen lisäksi niin vaikka se olisi kuinka helppokäyttöinen, niin siellä on hyvä olla myöskin se asiakaspalvelu saatavilla. Ja tämä verkkokurssialusta, jota itse käytän, niin siellä on saatavilla ihan siis muutamassa minuutissa vastaus kysymyksiin asiakaspalvelun kautta. Joten tämmöisiin niin kuin pieniin juttuihin, mitä saattaa tulla kysymyksiä vastaan, niin on hyvä saada myöskin sit nopeasti vastauksia, koska sä et halua odotella sähköpostin varassa
vuorokautta siinä kohtaa, kun sä kehität jotain juttua, tai että sun asiakkaalla on joku kysymys sieltä, niin sä haluat saada sen vastauksen nopeasti. No sitten 4. asia, mihin sun kannattaa kiinnittää huomiota, tää vähän sivuttiin tuossa äskeisessäkin, niin nimenomaan verkkokurssialustan luotettavuus. Käytännössä mä itse suosittelen, että ota verkkokurssialusta käyttöön, joka on ollut markkinoilla pitkään. Tällä hetkellä markkinoille tulee kyllä verkkokurssialustoja, jotka on beta-vaiheessa, joita testataan. Ja he tulee markkinoille niin kuin tosi aggressiivisilla hinnoittelulla, mutta sun kannattaa tiedostaa se, että jos sä otat käyttöön beta-vaiheessa olevan järjestelmän, niin se on testivaiheessa, ja se tarkoittaa sitä, että siellä on bukeja. Minkälaisia bukeja siellä on, niin kukaan ei voi ennustaa ennakkoon. Ne voi vaikuttaa sun myynteihin, ne voi vaikuttaa sun asiakkaan kokemukseen, käyttökokemukseen siitä alustasta, ne voi pahimmillaan sekoittaa sun bisnestä. Elikkä mä itse ainakin arvostan niin paljon sitä mielenrauhaa, minkä pitkään toiminut verkkokurssialusta mulle tarjoaa. Ja mä tiedän, että sen läpi on kulkenut jo miljoonia asiakkaita, joten mä pystyn luottamaan siihen, että mä oon hyvissä käsissä ja mun palvelut on hyvissä käsissä, mun asiakkaat on hyvissä käsissä, että se alusta oikeasti toimii. No sit 5. asia, mikä unohtuu aika usein, ja tämä on rehellisyyden nimissä myöskin sellainen asia, mikä multa unohtui, kun mä lähdin kilpailuttaa ja kartoittaa verkkokurssialustaa. Ja se on hinnoittelu. Ja mä tein itse sen virheen, että kun mä otin verkkokurssialustaa käyttöön, niin mä katsoin kuukausihintaa. Mä katsoin, että mikä on suht edullinen. Mä en ottanut halvinta, mutta mä otin suht edullisen. Ja näiden verkkokurssialustojen hinnan välillä oli noin 50 euroa, 70 euroa. Käytännössä niiden välillä, joiden välillä mä pallottelin. Se virhe, minkä mä tein, minkä tajusin sitten myöhemmin, oli se, että pelkästään se kuukausihinta ei ole se, mitä sun kannattaa katsoa. Nimittäin mä käytin verkkokurssialustaa, jonka hinta oli 100 euroa kuussa plus alvi. Ja sen lisäksi he veloitti jokaisesta myynnistä 7% multa. Tämän lisäksi siellä oli vielä maksunvälittäjän palkkio 2,5% plus 35 senttiä jokaisesta ostoksesta. Ja nämä kun lasketaan yhteen, 9,5% plus 35 senttiä jokaisesta myydystä verkkokurssista tai digituotteesta. Se on tosi iso summa rahaa. Ja mitä kalliimpia tuotteita sulla on tai mitä isommaksi sun myyntivolyymi kasvaa, niin sitä hurjemmaksi nämä velotukset menee euromäärissä, kun prosentit on tällaisia. Ja tästä syystä niin mä itse kadun sitä, että mä menin täysin se kuukausihinnoittelu edellä, koska loppujen lopuksi verkkokurssiyrittäjänä tai digiyrittäjänä sun kulut ei ole kauhean suuret muuten. Sä et tarvitse kauhean paljon, sulla ei ole todennäköisesti välttämättä toimistokuluja ollenkaan, sä saatat tehdä kotoa käsin. Se, millä sä syöt sun omaa katetta, on se verkkokurssialustan provisio, jonka he velottaa välistä jokaisesta myynnistä. Siinä kohtaa, kun mä lähdin valitseen verkkokurssialustaa, niin mä valitsin tosiaan sen hinnan perusteella ja sitten mä ajattelin, että no mä oon käyttänyt tätä alustaa aikaisemminkin ja otin sen perusteella käyttöön. Kunnes sitten mä tajusin, että sieltä ei löytynyt niitä ominaisuuksia, mitä tässä nykyisessä verkkokurssialustassa, jota käytän, niin löytyy. Niinpä tosiaan mä päätin siis vaihtaa verkkokurssialustan. Ja nykyään verkkokurssialusta, jota mä käytän, niin he ei peri lainkaan myyntiprovisiota. Elikkä aikaisemmin maksoin 7% myyntiprovisiota ja nyt mä maksan 0%. Sen lisäksi niin maksun välittäjä. Aikaisemmin maksoin 2,5% maksun välittäjälle plus 35 senttiä jokaisesta ostosta. Nykyään mä maksan prosentin. Eli aika iso ero, että siirrytään siitä, että mun myynneistä lähtee melkein 10% pois versus nyt siitä lähtee 1%. Joten tällä voi vaikuttaa tosi paljon katteeseen. Ja siinä kohtaa, kun puhutaan tällaisista eroista, 8 tai 9 prosenttiyksikön erosta siinä, että minkä verran sulle jää käteen rahaa,
niin siinä kohtaa myöskin se, että vaikka se verkkokurssialustan kuukausihinta on hieman korkeampi, niin se on niin pieni ero muutamissa kympeissä, että lähtökohtaisesti se kannattaa maksaa. Ja sen lisäksi yksi iso etu on se, että tässä nykyisessä verkkokurssialustassa mä pystyn tosiaan tekemään mun nettisivut, liidimagneetin, eli sen freebien, pystyn luomaan sen lataussivun, josta henkilö voi napata itselleen tämän freebien, jonka jälkeen hän siirtyy sinne sähköpostilistalle, jonka kautta mä pystyn lähettämään automatisoituja sähköpostimarkkinoinnin viestejä ja tekemään sitä myyntiä myös silloin, kun mä en vuorovaikuta tuolla somessa. Ja käytännössä sen lisäksi mä pystyn tietysti tekemään myöskin sen verkkokurssin tai e-kirjan tai tekemään vaikka podcastia tämän alustan kautta. Ja siellä on paljon erilaisia tuotevaihtoehtoja, mitä mä pystyn tekemään tällä. Käytännössä kaikki digibusiness on mahdollista tällä verkkokurssialustalla. Versus tosiaan aiemmin mä maksoin huomattavasti enemmän. Siellä ei ollut sähköpostimarkkinoinnin työkalua. Mä en pystynyt tekemään kuin yhden myyntisivun. Mä en pystynyt tekemään koko nettisivujeni sinne. Eli aika isoja eroja loppujen lopuksi. Joten tästä syystä niin mä päädyin itse valitsemaan all-in-one verkkokurssialustan. Ja olen ollut todella tyytyväinen ja siitä syystä suosittelen myöskin muille tätä samaa alustaa. Ja nyt kun on käyty 5 vinkkiä läpi, jotta sä saat sun verkkokurssimyynnistä parhaan hyödyn irti, niin sun kannattaa miettiä myös sitä, että miten sä saat kerrytettyä niitä liidejä, sun palveluista kiinnostuneita asiakkaita sinne sun sähköpostilistalle mahdollisimman tehokkaasti. Ja tähän yhtenä hyvänä keinona on se, että sä järjestät webinaarin. Mä oon pitänyt itse nyt webinaareja tässä verkkokurssibisnekseni aikana, ja tää on ollut paras ja nopein keino saada liidikantaa sähköpostilistalle ja sen kautta tehdä myyntiä. Ja tähän liittyen niin mä laitan tonne alas myöskin sulle oppaan. Sä pystyt lataamaan mun step by step vinkit siihen, että miten sä luot itselle webinaarin, joka tuo tuloksia. Ja tämän lisäksi käy myöskin nappaamassa kokeilujakso tästä samasta verkkokurssialustasta, jota mä käytän nyt, eli Kajabista. Ja nyt kun sä otat ton mun linkin kautta tosta alta, niin sä saat sen pidemmäksi aikaa kuin sitten, että sä ottaisit sen suoraan sieltä heidän nettisivuiltaan. Ja jos sulla tulee mitä tahansa kysymyksiä, niin laita mulle viestiä, mielellään käyn keskustelua, ja jos haluat, niin voidaan jatkaa juttua tuolla Instagramin puolella. Löydät mut sieltä @iloaconsulting nimen takaa. Kiva, että katoit, ja jatketaan ensi videon parissa. Moikka!